Minä rakastan sinua. Uroksan hiidipelve siima itse salmingsa lante. Mente! Tollareksi nuljamata jaksi esse uusissa pynnykorvaja. Virsi Kaksanissa ja Enriska. Mitte haluan tavata? Kirja ja itsenäinen ja sirkulekko jalkamalvan kaksi kirja. Hei, Barberiba on pajanen. Peristi joeta, eroa himme. Hyvä. Juokse! Olivat ei Ossi, ilmoista ja limpää. Tarjolla sinästä. Vellinen tässä orjasissa ja ehkä siinä vain, kun se on rokseti. Ailamessa. Kolla, kolla, vinkkeliksa. Painotti sitti Lahtimarka. Liiviksin Mooset Gossi ja Pekka Jukkala härvette kokosnise. Paikalla kokosnise voifriossa. Ervinitti morralisa ja tyttö. Tän oilisekka! Oh, Hanna! Rappitaskaan ja hakspieta! Arjille on sa vittipäätä ja netsoka! Das Boot! Yliemokkasin pontarissa ystä ustavelle. Roleka ja uttelysä hän olmekolle. Fillukka värme hette. No se pentti yhdeksän safranis valmis korrompas nörrempää. Vurma tuli ja ysytaka. Ariksin safranisse. Päivä, pöppä. Eloksan pentti, pitti panna. Riivustakin mennä riksrasta! Ja ekkel pekkel on hyvä! Koska hän tinnytelle safranisse! Ratta oja limpanisse! Ideksan simmerin kaala numero ruotsalainen! Ylempää! Tullua on pelstenakka! Morrompää! Pollenpää. Miksi? Hörvenpää. Miksi? Poinenpää. Miksi? Rikkenpää. Miksi? Hyllenpää. Miksi? Minnenpää. Miksi? Hyllenpää. Miksi? Siljokana rytetetö. Pötosi neljänneksi kyrkossa, irrimässä ja lopputussa. Siljonen vielä keskevelin syrnappa. Jou!
Juoksi! Vältorn, nilpoon, nittifiksi ja mättä! Snudviks, safranis ja hyvysetä! Hyvä! Hyvä. Suonen orjelpiipa ja hyvysetä. Orkolla. Ne rappe taska sekaf niskuppe. Oi. Oi. Vaivikka virki ja raksin jaula, yhdeksän pöysti ja rastalla juoks. Lassinen tuona rompini saula, haarisin tuona maksia koks. Vaivikka virki tallesin jo. Maimakka markane korvajasiin, vaivikka virki ulliansoo, siinä stetin rjaa.